Jos alaikäinen tavataan pullo kädessä, seurauksena on 20 euron rikesakkoja ja juomien menetys. Asiasta ilmoitetaan myös nuoren vanhemmille sekä lastensuojeluviranomaisille. Koulun loppumista juhlii tänään moni muukin kuin ylioppilas. Helsingissä se perinteinen juhlimispaikka on Hietaniemen uimaranta, jossa paikalla on toimittajamme Kimmo Norokorpi. Kimmo, miltä juhlahumut tällä hetkellä näyttää? No toistaiseksi tämä nuorten juhla on kyllä sujunut erittäin rauhallisesti, eli äkkiä laskien niin täällä nyt on joitain kymmeniä nuoria vasta paikalla. Mirja Silajärvi Helsingin nuorisoasiain keskuksesta. Miten odotat, että miten tämä ilta tästä käynnistyy tai kehittyy? No kyllähän tässä on niin kuin kaikki merkit sille, että tästä tulee vielä vilkas ilta kaikesta aamuodotuksesta huolimatta. Sää on mitä parhain tällä hetkellä ja kyllä nuoret on orientoituneet tulemaan tänne. Alueilla on jo aikamoista säpinää ja kyllä me odotetaan, että illan mittaan tänne tulee paljon lisää nuoria. Ja se riippuu sitten lähinnä säästä vai? Sää on yksi tekijä, mutta että nuoret kun on päättänyt, että tänään juhlitaan täällä, niin silloin ei se sää ole se oleellisin asia. Ehkä sitten varustaudutaan vähän toisella tavalla ja toivottavasti varustaudutaan hyvin, koska täällä voi kuitenkin olla aika kylmä. Systeemivartijassa poliisin on työ. Poliisi ja pampula lyö. Mukavaa ajaa sinisellä autolla huo. Sinisellä autolla mukavaa pakuttaa punisella pampulla. Vastassa olleet poliisipartiot takavarikoivat alaikäisiltä satoja litroja alkoholijuomia ja kirjoittivat niin ikään satoja 20 euron rikesakkoja alkoholin hallussapiosta. Mikä fiilis? Miltä juhlinta näyttää? No on se kyllä en mä nyt tiedä mitä sanoa, se on kyllä aika huonoa. Kun kytä ottaa ihan kaikki, joka tulee, ihan kaikki ihmiset, jotka tulee tänne, niin kytät ottaa. Ja vaikka olisi juonut 1 bisse tai 2, sillä ei ole mitään väliä. Mitä luulette, mistä johtuu, että täällä on näin hiljasta tänään? No se johtuu siitä, että kytät on täällä vittu kaikki alla. Ottaa ihan kaikki, jotka tulee tänne, katsoo niitä laukkui, kaikkea sellaista. Ja siis joo, mä olin vetänyt niinku pari visseä, niinku 2 tai 3. Ja mulla oli 4 laukussa. Ja ne otti mut ja kaatoi kaikki mun oluet ja antoi sakot ja soitti himaan. Et mun mielestä se oli ihan helvetin turhaa. Miten herrat nyt aikoo toipua näistä menetyksistä? Pitää mennä kotiin, niin kuin soitettiin kotota. Ja Ajateltiin varmasti mennä ihan pizzalle tai jotain sellaista. Et me ollaan päätetty sellaista, että ei anneta kytät niinku tuhota meidän ilta. Et me pidetään hauskaa nyt ihan vaan sellaisilla tavoilla, mihin on niinku varaa ja mihin, joka ei ole lainvastaista tai mitään sellaista. Hietaniemessä juhlintaa on seurannut toimittajamme Kimmo Norokorpi. Kimmo, poliisi on ilmeisesti pitänyt siellä tiukempaa kuria. No kyllä lyhyesti voisi luonnehtia näin, että tänä keväänä poikkeuksellisen kolea keli ja poliisi pilasivat nuorten koulun päättäjäisjuhlat. Täällä Hietsussa ei ole enimmilläkään ollut kuin ehkä 150 nuorta ja nyt suurin osa heistä on jo poistunut tuonne kaupungille tai suorastaan kotia kohti. Komisario Jari Taponen, mitä poliisi teki tänä vuonna eri lailla kuin aiemmin? No, tänä vuonna oltiin hyvissä ajoin liikkeellä. Kirjoitettiin alaikäisille alkoholin hallussapiossa sakko, otettiin viinat pois ja soitettiin kotiin. Se todennäköisesti oli useimmille se ankarin rangaistus. Miten nuoret sitten ovat suhtautuneet tähän aiempaa jyrkempään puuttumiseen? No kyllä pääsääntöisesti oikein hyvin. Tosiaan niin tämä vanhemmille soitto on ollut se pahin rangaistus ja sitten varmaan nöyrin mielin sitten mennään kotiin. No mitä tästä sitten on seurannut? Minkälainen ilta tämä on poliisin näkökulmasta ollut Helsingissä kaupungilla noin laajemmin? No sanotaan vaikka normaaliin viikonloppuun verrattuna tai sitten viimevuotiseen koulujen päätösviikonloppuun verrattuna niin todella rauhallinen. Eli nuoret on lähtenyt nyt pois täältä Hietsusta ja nyt heitä on kerääntynyt tuonne joihinkin paikkoihin muutamia nuoria, mutta suurimmassa osassa he ovat lähteneet varmaan kotiin. Ja tämä oli ilmeisesti lähes yllätys teillekin. No kyllä se minut yllätti kyllä, että he lähtivät pois täältä.
Eli tosiaan koulunpäättäjäisjuhlat täällä Hietsussa on oikeastaan tältä erää juhlittu. Nyt takaisin sinne studioon.